Morjesta. Vasta muutama päivä reissua Egyptissä takana. Tähän mennessä me ollaan löydetty jo täältä Uinaisen ihmistä paljon kehittyneemmän sivilisaation kaupunkijäänteet. Sekä mahdollisen jonkun kuljetusjärjestelmän jäänteet. Jotka on rakennettu tarkemmin tuonne maastoon kuin nykyiset junat tai rautatiet. Mitkään mitä on olemassa. Se on selvästi muinainen, koska se menee vuorien läpi ja tasankojen poikki. Ja eroosio on osittain syönyt sen sieltä täältä. Mutta jäljet näkyy selvästi. Vitsi, tää on ollut niin hieno reissu. Täällä on ollut kaikenlaista nähtävää. Sen lisäksi, että täältä on löytänyt tällaisia ihmeellisiä asioita, joita ne ei ole noteerannut internetissä. Mä näytän teille kuvat kohtaan. Käytiin Giizan ison pyramidin sisällä. Oli tää pakettimatka varattu tämän Brian Forresterin suunnitelmien pohjalta, mutta paikan päälle tultaessa sitten taas tuli, siellä on joka paikassa joutuu maksamaan vähän lisämaksua. Ja sitten siitä, kun mä sanoin siitä, että pitää olla sellaista tippausrahaa, eli joutuu tippaamaan aina. Mitä mä nyt sanoisin? Sukran joutuu tippaamaan aina yleensä muutaman pari dollaria. Niin kuin joka homman päätteeksi, vaikka ne olisi niin kuin aikaisemmin maksettu. Eli tippiä kuuluu vähän niin kuin maksaa ja kaikki on mennyt täydellisesti täällä. Ollaan nähty museoita. Oppaat kertoo hyvin niin kuin, tarkasti juuri niin kuin ne pitää kertoa nämä asiat. Mutta itsehän mä oon täällä sellaisella reissulla, että mä en niin usko pätkän vertaakaan tuohon valtavirran arkeologien sanomisiin. Ja varsinkaan tämän jälkeen, kun mä näen, mitä siellä toi aavikko pitää sisällään. Tämähän niin on täysin täynnä, tämä Egypti on täynnä valtavia aarteita. Toi on pelkästään niin kuin ihan terävin kärki, nämä kaikki temppelit ja valtavat patsaat, mitä täältä löytyy. Se on ihan terävin kärki siitä, mitä täältä löytyy. Toi aavikko on niin täynnä tutkimattomia paikkoja tai sellaisia, niinku, ei ole mitään ollut aikeitakaan kenenkään lähteä tutkimaan. Ne on siellä keskellä aavikkoa, pyramidit, tällaiset maailman kuuluisimmat jutut. Nämä sattuu olemaan tuossa niin kuin Kairon keskustassa melkein. Niin siinä on, käydään vähän katsomassa. Tämä on koko maa. Tämä Egypti on täynnä niin ihmeellisiä luonnonrikkauksia, arkeologisia. Ihmisen syntyhistoria menee ihan täysin uusiksi, kun perehdytään tuohon, mitä kaikkea tuolta aavikolta löytyy. Eli tämä oli tällainen suomalaisen mehiläistarhaajan foliohattu arkeologin reportaasi. Alkoholiahan täältä ei saa mistään, mutta tällaiselta laivalta. Sen takia mä otinkin tässä esimerkkitilaus vaan teitä varten. Tässä on tällainen Long Island Iced Tea yksinkertaisena ja sitten tässä on mojito, koska se suomalainen yksi hyvä laulu meni jotenkin sille mojito huulille. Mutta tälleen se meni. Mutta tällainen aivan mieletön Egypti. Kaupustelijoita tollasia on, että tämähän ei ole sellainen, että hei, mä matkailen itse ja lähden tuonne vähän kävelee yksinä, niin tämä ei ole sellainen kaupunki. Että täällä niin moni sellainen reppureissaaja niin tulee suoraan sanoen perseraiskatuksi tuossa ensimmäisen 100 metrin jälkeen, kun alkaa sellaisia 10-henkinen, sitten 100-henkinen jengi alkaa seuraamaan ja pakkomyymään juttuja, etkä sä pääse niistä niin kuin pakoon juoksemalla, kun se odottaa monta miljoonaa seuraavaa. Et jopa tätä laivaa ajaa pienillä veneillä erilaisten rihkamamyyjät. Että ne tulee turistin perässä ihan minne vaan ja ne ei anna armoa kenellekään kokeneelle yksin reissaajalle. Mutta sitten kun on tällainen asiantunteva
matkaopas, niin ei, mä en ole siis kuullut, siis mä vaan näen ja pystyn menemään lähelle että kuinka kauhea se olisi pahimmillaan toi tilanne, että ne alkaa pakkomyymään sulle tuotteita, mistä sä et ole kiinnostunut. Hello. Et se on jännä, niin he ei pysty saa pitää minkäänlaista katsekontaktia. Jos katsot, niin tiedät, että seuraa puoli kilometriä, heittää naama eteen kaikenlaista kamaa. Siihen varmaan niin palaa käpy. Se on kaikista kauheita. Mutta mitään tällaista ei ole ollut täällä, koska on ollut niin hyvä matkanjärjestäjä. No niin, tässä on esimerkki sellaisesta todella ärsyttävästä kauppiaasta, joka on Egypti täynnä. Hi, welcome. He doesn't understand that I'm not buying anything. It's so annoying. Go away. Go away, please. خلاص حتى لو 5 لا خلاص هو قفل خلاص طالما قفل مش هي Ja päässyt joneen ohi joka paikkaan, kaikille arkeologisille kaivauksille. Nyt huomasin, että tekstitys kannattaa. Arabiaksi kannatti tekstittää, koska lomavideoitani Egyptistä on nyt käynyt katsomassa jo miljoonat ihmiset. Lähinnä Facebookin puolella. YouTuben puolella on muutama tuhat katsojaa, mutta Facebookin puolella on miljoonia. Varmaan liittyen tähän aiheeseen.
temppeliin menossa tällä jokilaivalla. Sitä edellisessä temppelissä oltiin. Siellä meillä oli arkeologi oppaana. Tämä sama arkeologi menee bussilla sinne. Kiitoksia. Aivan mahtavaa. Mä taidan jatkaa tässä ihmettelyä ja maisemien ihailua. يملك افضل انواع العسل اشتري من العسل لانه يملك افضل انواع العسل في كل العالم هو دور هذا الرجل هو رجل شخصيه جميله مرحه جنتلمان تمام وعلى العسل بتاعه فيري جود عسل هاني تمام وصوصه فيري سترونج مان شكرا And these two statues survived a long time. Until 200 years back, we have someone called Giovanni Belzoni. Mr. Giovanni Belzoni, he discovered these pieces, broken, thick pieces on the ground 200 years back. He's Italian, and he could be the one as well who brought us margherita and pizza as a form of celebration for the discovery. However, century later passed on by, and then 1955 UNESCO comes into play and they restore the statue. They put it all back together in a neighborhood or square where we've had our main transportation spots there. And that's why we've had that connection since 1955 all the way to 2006. Make sure that you make good effects on the video, alright? However, 2005, this is actually the engineers, the United States
I'm not definitely going to open anything. Those are very angry, I can see. Welcome to Egypt. We are here in the holiday of beekeeping and watching bees.